lopun alkua. Paljon enää jäljellä poikamiespäiviä. Joo, mutta me viedään. Kysyn sinulta, Markku Juhani Jaakosson, tahdotko ottaa Asta Helena Mukosen aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myöten ja vastoin käynnissä? Tahdon. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnäolossa. Kysyn sinulta, Asta Helena Mukosen, tahdotko ottaa Markku Juhani Jaakosson aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja vastaan käymisessä. Te olette nyt ottaneet toinen toisen aviopuolisoiksi ja tunnustaneet sen julkisesti. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa. Vihki Sormus on annettu avioliittoni merkeksi. Sillä valtuutuksella, joka minulla on uskottu, vahvistan teidän liittoni ja julistan teidän aviopuolisoiksi. Siunatkoon teitä kaikki valtias ja armollinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Voidaanko lähettää uudestaan? Molemmille katsotaan. Onneksi olkoon. Käydäänkö pöytään? Joo. Joo, käydäänkö pöytään? Onko jokainen löytänyt jo itselleen oman kohdan? Varattu kaikille oma paikka. Täytyy nuorelle parille semmoinen vanha totuus, että kun on sanottu tahdon, niin saa sitä, mitä ei ole tahto. Jos pidät minusta, lupat poimia minulle, kaikki tuikkivat tähdet tummalta taivaan kannalta. Jos mitä minusta oikein paljon, lupaat noutaa minulle hopeisen kuun taivaalta. Mutta jos rakastat minua, et tee turhia lupauksia. Arvoisa hääpari ja häviäri. Aulene tuplakulma. Aulene naimarahvas. Virossa on tapana antaa häissä neuvoja nuorelle. Viron hajapunnuille on aina helpotettu tuplapulma parittelutoukkuun. Sen vuoksi ajattelin sanoa muutaman sanan. Selle perästä pakatan malliksi naima-asejelma. Ei kirja morsiammelle. Saako lainata? Joo. Tässä morsiamen hoito ja kunnossa pitoo. Joo.
lupastaa tehdä hääyötä. Tämä on vanha islantilainen tapa, kun hoidetaan se, että jatkuvuutta tällä liitolla. Tämä oli täydellisessä viikkauksessa, mutta nyt mä rikon sitä sitten. Pysy siinä. Toi onnistui, se on kersantti ylennys. Ola, ala se toiselle puolelle. Ai, nyt olisi kikkoille! Naisten juttuja! Tätä herkkua piisaa. Ei vilkua! Ei mitään. Ja nyt kuvataan vielä viimeiset täällä, ketkä on. Niin. Mulla ei ole vielä kuvaa. Ai ai. Batteri on vielä 10 minuuttia, mutta nauha on vielä 2 tuntia jäljellä. Ai. No niin.